Suomen dieselvoima on ainoa oikea valintasi, kun etsit ehdotonta huolettomuutta ja helppoa ongelmanratkaisua. Olemme apunasi erilaisissa varavoima- ja palopumppuratkaisuissa, kaiken varalta. Varavoimakoneella varmistetaan kriittisten järjestelmien toimiminen, tuotannon jatkuminen tai hallittu alasajo ja ihmisten turvallinen poistuminen kohteesta. Tarjoamme kattavat elinkaaripalvelut, jotka varmistavat laitteiden toiminnan pitkälle tulevaisuuteen. Suomen dieselvoimalta saat diesel- ja sähkömoottoripumput niin sprinkleri- kuin palovesisovelluksiin. Asiakaskokemus on todella tärkeä osa toimintaamme. Asiakastyytyväisyys, huolto- ja modernisointipalveluissamme on huippuluokkaa. Käytössänne ovat alan johtavat ja kattavimmat suunnittelu- ja asiantuntijapalvelut. Meille tärkeitä arvoja ovat ymmärrys, tahto, taito ja kumppanuus. Nämä asiat näkyvät toiminnassamme päivittäin. Suomen dieselvoima-osakeyhtiö tarjoaa asiakkailleen alan parhaat palopumppu- ja varavoimaratkaisut ja elinkaaripalvelut. Olemme olemassa kaiken varalta.